Eivät tule, mutta nyt lähti rekordi päälle ja tosiaan tänään me puhutaan kansallispuistoista. Ja meillä on isompi teema Kimarassa, on vielä luonto ja ympäristö. Ja katsotaan vähän, mitä me tästä keksitään, mitä voidaan puhua. Suomessa on 40 eri kansallispuistoa. Sanokaa muuten, täällä tuulee vähän sen, jos tuuli tulee liian paljon ja mun ääni menee pois, niin mä vaihdan tuonne mökkiin. Joo, joo, mä kuulen ääni vähän. Okei, okay. Joo, vähän. Kuuluuko huonosti vai hyvin? Joskus huonosti tuulen takia. Joo, no mä voin kokeilla mennä tuonne mökkiin sisälle, jos siellä kuuluu paremmin, niin katsotaan, vaihdetaan sinne. Mutta Suomessa on siis 40 kansallispuistoa. Mä menen tähän näin, niin toivottavasti tässä kuuluu paremmin. Täällä on vähän pimeää, mutta ei ehkä haittaa. Ei se haittaa. Joo, onko nyt parempi? Joo, kyllä. Joo, laitetaan tuohon vähän valoa vielä. No niin, mulla on tässä kuvia kahdesta kansallispuistosta. Toinen on Pallas Yllästunturin kansallispuisto, josta meillä olikin tuossa striimi, oliko 2 viikkoa sitten, olimme Raisan kanssa siellä. Raisalla on mökki Levin lähellä ja kävimme tuolla kansallispuistossa. Siellä on tuollainen punahiekka, paljon hiekkaa ja tosi kauniit tunturimaisemat siellä. Ja sitten mä laitoin tuohon, toi on ehkä Suomen suosittu, niin se on varmaan kansainvälisille ihmisille myös. Paljon myös ulkomailta ihmiset tulee Karhun kierrokselle. Se on Karhun kierros ja olikohan se pieni Karhun kierros. Se oli sellainen, että esimerkiksi minä olen lasten kanssa, kun lapset olivat alle kouluikäisiä, niin me kävelimme tämän. Sen on mahdollista vaikka perheen kanssa mennä. Oletteko te käyneet kansallispuistoissa? Vaikka Ekrem, ehkä voit aloittaa. Ehkä kävisin siellä, mutta en ole huomannut, onko se on kansallispuisto vai ei. Joo. Mä kävin Lapissa viime talvella joulukuussa. Joo. Ehkä mä varmaan kävisin vai ei siellä. Niin, joo. Lapissahan on tosi, tosi monta kansallispuistoa, että siellä on vaikeaa olla niin, että ei käy. Siellä on tosi paljon niitä. Joo. Entäs Valentina, ootko sä käynyt kansallispuistossa? Joo. Mä käyn siellä on 2 kertaa. Ensimmäinen kerta se oli 5 vuotta sitten. Ja se oli ryhmä, missä me opiskelimme ryhmän kanssa. Ja oli se näyttää tosi oudolta, koska metsässä on siisti, kukaan ei siivota siellä on. Ja siellä on puusta on, mistä voi mennä. Joo, Mikä se on nimi? Polku. Onko se polku? Polku. Joo, puusta. Ja oli tosi mukavaa katsoa, että siellä eläimet asuvat vapaa. Joo. Se on tosi hyvä. Ja toinen kerta viime kesällä me olimme perheen kanssa, mutta minä en tiedä, mikä se nimi
kansallispuistoon. Se oli syksyllä ja oli tosi paljon, siellä oli paljon sieniä ja me vähän poimia sieniä tästä ja katso, siellä on oli hissi. Se on torni ja tornista voi katsoa ympäri. Joo. Ja me katso, se oli, en tiedä mikä se on, 50 metriä vai en tiedä paljon vielä, mutta se ympäri oli vain metsä. Ja ilma on siisti ja tosi mukava oli siellä. Joo, ja paljon ihmisiä tulivat erilaisia massa ja kirjoittaa siellä on vihkoon. Joo, se on vieraskirja. Joo, vieraskirja. Joo, kiitos, että tässä on tosi hyvä kansallispuisto. Joo, ja se on oikeasti, kansallispuistot on tarkoitettu juuri retkeilijöille, että sinne siksi toivotaankin, että ihmisiä tulee. Mutta juuri kuuntelin tuossa Metsäradiosta sellaista dialogia, ja siellä Metsähallituksen, joka hoitaa eri kansallispuistoja, niin he keskustelivat siitä, että monet turistit tulevat esimerkiksi Saksasta tai Sveitsistä tai monista maista, ja he eivät tiedä, miten toimia, mitä siellä pitää tehdä ja mikä on hyvä idea ja mikä ei. Niin siksi mä ajattelin, että se voi olla ihan hyvä idea tehdä yksi video siitä. Joo, mä kirjoitan myös. Joo, kyllä. Tässä on nämä 40 kansallispuistoa Suomesta. Tämä on sellainen sivusto kuin luontoon.fi. Löytyy Instagram ja löytyy internetsivut. Ja täällä on niiden nimet, kansallispuistojen nimet. Ne ja tämä on tosi hyvä sivusto, jos haluat katsoa lisää tietoja, niin sieltä löytyy. Ja myös siellä on paljon lisää, jos sä haluat esimerkiksi perheen kanssa mennä, niin voit katsoa täältä paljon hyvää tietoa. No sitten mä kysynkin teiltä, että mitä tiedätte siitä, että jos sä menet kansallispuistoon, mitä on hyvä tietää? Mitä sä, Ekrem, ajattelet? Mikä on tärkeää tietoa tai hyvä tietää? Mun mielestäni hyvä tietää ensin, mikä sieni on myrkyllinen tai ei myrkyllinen. Mikä marjat tai muu hedelmät voivat syödä siellä. Tai missä paikassa voidaan leiriä kansallispuistossa. Se on tärkeä asia, koska jotkut haluavat leiri kansallispuistossa. Ja ensin, jos olisi tietää sopiva paikka leirin varten. Joo. Voit saada joku tietoa nettisivulta esimerkiksi. Joo, kyllä. Ja jokainen kansallispuisto on vähän erilainen. Ja nyt tämä, mitä sä puhuit tuossa, että mikä sieni on myrkyllinen ja mitkä marjat ovat syötäviä, niin siinä myös on hyvä katsoa jokaisen kansallispuiston omat säännöt vielä erikseen, koska normaalisti Suomessa on
joka miehen oikeudet, every man's rules, joo, mutta kansallispuistossa voi olla spesiaalia sääntöjä tähän. Hyvä, nämä on tärkeitä pointteja, tärkeitä asioita. Entäs Valentina, mitä sä haluaisit lisätä tähän, mitä Ekrem sanoi? Mä luulen, että tietysti jos me tulimme kansalaispuistoon heitä roskia ja täytyy siivota, jos sinä otan ruokaa ja sitten se on täytyy siivota. Ja luulen, että tarvitsee tietää, mikä säännöt on tässä kansalaispuistossa, mihin sinä haluat matkustaa tietysti. Joo. Ja luulen, että leiryttyä ei voi, se ei ole hyvä idea. No en tiedä. Se on mun mielestä. Joo. Siellä ei ihan joka paikkaan ei voi leiriytyä, mutta siellä on jokaisessa kansallispuistossa siellä on sellaiset omat paikat. Ja erityisesti Lapissa siellä on autiomökki. Tiedätkö, mitä tarkoittaa autio? Mä kirjoitan tähän. Autiomökki. Autiomökki. Siellä voi syödä. Siellä voi jo syödä. Se on vähän etelässä. Meillä on laavu, jossa on sellainen. Aha, joo, kyllä. Mutta Lapissa on sellaisia mökkejä. Se on talo, mutta kukaan ei asu. Toi autio tarkoittaa, että ihminen ei asu siellä, mutta siellä voi nukkua yön. Aha, voi. Mm-hmm. Joo. Joo, mä luulen, että siellä on vähän ruokaa, on suola esimerkiksi ja sokeri vai siisti vettä. Ja voi olla, joo voi olla, mutta normaalisti jos menee retkelle, se on ehkä hyvä sana Lapissa tai kansallispuistossa patikoida, jos patikoit metsässä, niin normaalisti sulla on omat eväät. Ja niin kuin sä sanoit, niin aina täytyy ottaa omat roskat mukaan. Joo. Eli sinne ei saa jättää. Ja siellä ei normaalisti ole ruokaa, mutta joskus esimerkiksi Pohjois-Suomessa voi vesi olla niin puhdasta, että sä voit ottaa joesta vettä ja juoda. Mä tiedän, että metsiä kävelivät paljon tuntia metsässä ja jos on autionökkiä, siellä on vähän ruokaa. Ehkä joku voi olla jättänyt sinne, mutta siellä voi ainakin levätä. Ja autiomökeissä niissä on omat säännöt ja tavallisesti kuka tulee viimeisenä, kuka on viimeinen, hänelle täytyy aina antaa paikka, koska hän on varmasti kaikista väsynein. Hän on tosi väsynyt, eli siellä sellainen kohtelias käytös, sinne ei voi mennä ja olla iso ryhmä ja sitten yksi tulee ja sanoo, että ei ole paikkaa, vaan aina viimeiselle täytyy antaa paikka, koska hän on kaikista väsynein. Eli siellä on omat säännöt autiomökeissä. Joo, mutta aina kannattaa katsoa, jos olet menossa johonkin tiettyyn autioon tai ei autioon, tai johonkin tiettyyn kansallispuistoon, niin aina voi katsoa, siellä voi olla vähän erilaiset säännöt.
tuossa on aika monta sellaista. Ja nyt mä ajattelen, Ekrem ja Valentina ja Sylvia, te olette jo niin pitkällä olette, osaatte suomea ja paljon, niin tässä on teille haaste. Voitte kuunnella Metsäradiosta ehkä tämän tunnin jälkeen tai myöhemmin. Mä laitan vaikka tuohon chattiin. Ilman muuta. Joo, se on. Tämä oli tosi kiva. Mä kuuntelin eilen illalla tämän ja siellä on paljon hyviä ohjeita ja nyt mä löydän ton, mä laitan tuonne chattiin, niin löydät sieltä tämän kuuntelun, niin, mutta luontoon.fi on muutenkin hyvä paikka. Siellä he keskustelivat esimerkiksi tästä aiheesta, että jos menet kansallispuistoon ja olet retkellä siellä, niin mitä ajattelet, mitä tavaroita, mitä varusteita otat mukaan? Mitä sä, Ekrem, otat, jos menet? Joo. Otat ensin totta kai varavaatteita ja ruokia, mutta ei ole paljon riittävänä ruokia. Ja otat joku valineita, esimerkiksi laittaa ruoka varten tai esimerkiksi paistaa joku ruokia varten. Ja otat mukaan lampu, esimerkiksi taskulampu voi olla. Esimerkiksi otat mukaan kalastan valineita. Esimerkiksi otat mukaan kartta. Kartta on hyvä, joo. Mutta nykyään kaikki tietoa on puhelimessa, älypuhelimessa. Tämä on mahdollinen. Voit ottaa kaikki tietoa kansallispuistosta älypuhelimesta. Ja ota mukaan, jos olisi joku hatatilanne, ensi apuvalineita voi ottaa mukaan. Joo. Esimerkiksi. Joo, se on tärkeä. Tärkeä asia. Ja ennen mennä retkeilyyn, pitää tietää, mikä on kansallispuiston sääntöjä. Joo. Tai pitää tietää, missä tahansa automökki kansallispuistossa. Jos olisit tietää, missä se siellä on. Voit suunnitella teidän retki. Joo, kyllä se on hyvä suunnitella. Ja kun sä sanoit tuon kalastusvälineet, niin jos sä, Ekrem, menet kansallispuistoon, niin sun kannattaa katsoa sieltä sen kansallispuiston säännöistä, onko lupa kalastaa, koska kaikissa kansallispuistossa ei saa kalastaa. Normaalisti Suomessa saa kalastaa vapaasti tietyillä kalastusvälineillä, mutta kaikissa kansallispuistossa ei saa. Joo, eli se on tosi tärkeää tarkistaa. Hyvä. Entäs Valentina, mitä sä ottaisit mukaan, jos menisit esimerkiksi päiväretkelle kansallispuistoon? No,
Mä luulen, että se riippuu paljonko aikaa sinä olet siellä. Jos Joo. sinä olet siellä 2 tuntia vai 4 tuntia, se riittää sinulle on ruokaa. No jos sinä olet pitkä aikaa, sitten tietysti täytyy ottaa erilaisia, joka vaihtaa sinua, joka auttaa sinua. Se on, Ekrem sanoo, minä ajattelen sama asia. Sinulla täytyy olla kännykkä tietysti, ja kännykkä täytyy, että se oli täynnä. Joo, ja vaatteet, joka se sopii vuoden aikaan. Joo, tämä on tosi tärkeä. Joo, ja tietysti hyvä, jos sinulla on vessapaperia ja makupussi, jos roski sinulla on, sitten ottaa mukaan. Joo. Joo, ja toi oli sellainen, mä en edes muistanut sitä. Mä olin tuolla siellä Levin lähellä kansallispuistossa, niin mä en muistanut sitä, että siellä tosiaan siellä voi olla jossakin kansallispuistossa, voi olla tupa ja voi olla sellainen puuvessa, mutta kaikilla on oma vessapaperi siellä, ja sitten voi olla sellaisia paikkoja, että ei ole vessoja, niin sitten vessapaperi täytyy, ei voi jättää sinne, vaan sitten täytyy ottaa mukaan, niin se on vähän, täytyy vähän organisoida sitä, että miten sitten toimii siellä, mutta roskapussi on tärkeä, ja toi, mitä Valentina sanoit noista sopivista vaatteista, niin sitä ei voi sanoa tarpeeksi monta kertaa, että ei voi ehkä lähteä shortseissa, täytyy olla hyttysiä varten vähän suojausta, mutta katsotaan vähän lisää täällä. Täällä mennään vähän eteenpäin. Eli jos sulla on koira ja sä menet kansallispuistoon, niin saako koira olla vapaana siellä? Mitä sanot, Ekrem? En saa. Ei saa olla vapaana. Sä olet oikeassa. Vapaana, koska en tiedä, mikä eläin tuleva. Niin eläin tai ihminen. Joo, ihminen tai eläin, villi eläin. Esimerkiksi karhu tai muu villi eläimen voi olla tulossa, tulla vastaan. Joo, vastaan, tulla vastaan. En tiedä, mutta joskus vähän saa vapaana koira. Joo, kansallispuistossa ei saa, mutta voi olla joku sellainen, jos sä asut maalla, sulla on sun oma maapaikka tai joku, niin siellä voi olla, mutta kaupungissa, kaupungin lähellä tai missä ihmisiä on, ei saa pitää vapaana. Ja kansallispuistossa on tosi tiukka, eli koirat ja lemmikit ovat tervetuloa sinne, mutta aina täytyy pitää kiinni. Onko kansallispuiston sääntö tämä on? On. Joo. Ja se oli aika ehdoton, strict. Se oli aika ehdoton. Joo. Siinä. Sä olet esimerkiksi kansallispuistossa päivällinen unissa, ja kun lemmikit voivat mennä
min ja joku eläimen vastaan lemmikin. Voi olla näinkin, kyllä. Joo, voi olla näinkin. Joo, ja siinä on ideana se, että siellä sitä luonnon ympäristöä ei saa häiritä. Kaikessa, mitä sääntöjä siellä on, niin ei saa sitä luonnon normaalia ympäristöä, ei saa häiritä. Joo. No Valentina, tässä on polku. Nämä on ehkä pitkospuut tai tällainen polku. Jos sä löydät kansallispuistossa uuden polun ja sitten siinä ei ole merkkiä, että tähän tai tähän saa mennä, niin mitä sä teet? No, minä voin mennä suoraan eteenpäin, suoraan esimerkiksi 30 minuuttia ja sitten mene takaisin, jos ei näe mitään. Joo. Minä voin mennä eteenpäin. Jos siellä on toinen polku, jossa on merkki, ja toinen polku, joka on huono polku, ei näyttää siltä, että kukaan ei mene, niin valitsetko sen, missä on merkki, vai sen, missä ei ole merkkiä? No tietysti, missä on merkki. Joo. Koska se on vaarallinen. Niin. Ajattelen, mutta se on. Joo. Ei sopi mulle. Kyllä, ja se on hyvä ohje ihan kaikille. Eli jos siellä on merkki polussa, niin aina valitse se, koska siinä sä myös suojelet luontoa samalla. Eli jos sä menet sellaiseen paikkaan, jossa ei paljon ihmiset kulje, niin sitten sä vähän voi olla, että sä rikot sitä maastoa, mutta polut ovat sitä varten, että siellä voi kulkea. Ja ne on katsottu, että ne on turvallisempia. Joo, se on hyvä. No sitten katsotaan seuraava. Valentina, sä saat jatkaa vielä. Jos siellä on joku nuotiopaikka, kun sä olet käynyt ryhmien kanssa, niin teittekö te siellä kahvia tai keitittekö teetä tai paistoitteko makkaraa tai jotakin ruokaa? Joo, tietysti. Tavallisesti me otamme yhdessä mukaan makkara. Joo. Ja vielä pieni pannu, teepannu. Ja sieltä voi tekee tee. Joo. Ja sitten voi juoda teetä. Joo, kyllä. Saako nuotion sytyttää mihin vaan? No tietysti sitten täytyy, että tuli ei puu ei mitä voisi sanoa palaa, ei palaa. Jos siinä menee pois, sitten kaikki on täyttyy on kunnossa. Joo. Turvallisuus, eli varmista se turvallisuus, joo. Ja oliko siellä, missä te olette olleet, niin oliko siellä sellainen erityinen nuotiopaikka? Oliko siellä puita valmiina vai mistä? Tavallisesti on puita. Joo. Joo, ja sellaiset paikat on normaalisti turvallisia, missä on valmis nuotiopaikka ja siellä on puita. Saako niitä ottaa vai täytyykö maksaa? Ei tarvitse maksaa. Se on ilmaiseksi. Kyllä. Mutta sinulle täytyy muistaa, että se on kaikki on
kunnossa, kuulo kunnossa. Se on tärkeä asia. Niin, eli kun sä lähdet, niin varmistat, että kaikki on kunnossa ja siistiä. Joo. Ja ei jää tuli sinne paikalle. Joo. Juuri näin. Näin se menee. Ja siksi siellä tavallisesti on puita, että ihmiset eivät ota metsästä puita, joo, vaan he tuovat. Ja se on organisoitu sitä varten, että niitä saa käyttää. No, tämä oli jo Ekremille tämä kysymys tuossa, mutta saat vastata vielä, että saaks kansallispuistossa kalastaa? Jos sinulla on kalastuslupa, voit kalastaa kansallispuistossa, mutta en koskaan yritä kalastaa kansallispuistossa vielä. Joo, jos sulla on kalastuslupa, niin sä voit kalastaa tavallisesti missä vaan, mutta kansallispuistossa ei automaattisesti. Hmm. Jos olette joku joen rannalla tai järven rannalla. Joo. Ja jos olisitte kova nälkä ja ei ole ruokia mitään sulla on, sun täytyy ottaa kala joesta tai järvestä. Joo, kalastaminen kautta. Ja, mutta joskus et saa joku kaloja tai muu eläimiä ja sitten voi jatkaa koko yön nalkaisi. Joo, sitten sä aamun asti. Jos et saa kalaa, jatkat kalastusta aamuun asti. Joo, mutta ole varovainen kansallispuistossa, koska kansallispuistossa ei ole sama sääntö. Eli ei ihan vapaasti saa kalastaa siellä. Eli se täytyy tarkistaa ensin, ennen kuin kalastaa. No, sitten Valentina puhui jo tästä vähän sen, mutta Ekrem, sulla on, mä kysyn nyt Ekremiltä vielä kysymyksen kaksi, niin sulla on eväät mukana ja mihin sä laitat roskat, jos sä olet kansallispuistossa? Kenelle se kysymys? Nyt mä kysyn Ekremiltä tämän kysymyksen, koska Valentina vastasi jo tähän vähän, niin mä kysyn, mitä Ekrem tekisi? Joo. Itse asiassa en tiedä, koska en koskaan yrittää käydä kansallispuistossa, mihin pitää laittaa roskat. Mun mielestäni, jos sulla on roskat, voit laittaa, jos outo mökillä, jos olisi jäteastia, voit laittaa siihen. Jos ei ole mitään joku roskapaikka, sun täytyy kantaa mukaan koko retkeilemässä. Ja sitten kun palautette kaupunkin tai maakunnan, voit laittaa jäteastiaa. Tämä on aivan oikein. Eli vie ne kaupunkiin. Ja mä kuuntelin sitä metsäradiota, niin siellä yksi
retkeilijä sanoi, että jos hänellä on tällaisia metalli, jos on alumiinifolio, eväät on siellä tai sitten on jotakin metallia, niin hänellä on sellainen pieni kivi ja hän lyö ne ihan pieneksi. Ne ovat ihan pieniä ja kevyt kantaa, niin silloin on helppo kantaa repussa mukana, mutta normaalisti siellä ei ole roskiksia. Voi olla autiomökissä, voi olla roskis, mutta normaalisti kansallispuistossa ei. Sieltä ihmiset panevat roskat roskapussiin ja vievät kaupunkiin, ihan niin kuin Ekrem sanoi. Valentina, tässä on ihania lemmikkejä. Mitä nämä on? Joo. Tykkäätkö? Se on hyvä, tosi hyvä kysymys minulle. Mä en pidä säskistä ja hytystä ja kaikki suu esimerkiksi eläimiä. Se on huono minulle. Ne on ikäviä. Joo. Joo, ei voi sanoa mitään hyvää tästä. Joo, ne on hyvää linnun ruokaa, mutta ihmiselle ei ole mukava. Joo, no en tiedä. Joo. Mikä tämä ensimmäinen on, jolla on monta jalkaa ja se menee hiusten sisään, hiuksiin, päänahkaan? En muista. Se on sellainen hirven, se menee hirven ihon sisään ja laittaa munat sinne ja sitten niitä syntyy paljon lisää. Punkki. Ei ole punkkikaan, se on hirvikärpänen. Hirvikärpänen. Se on hirvikärpänen. Joo, minusta tosi inhottava. Myös hevosella joskus on niitä ihossa ja hevonen tulee ihan hulluksi. Se on ikävä. No, mikä tämä on tämä isompi? Tällä mökillä on paljon niitä, ne tulee ja sitten ne ottaa verta ihosta. On punki, minä tiedän, että on punki. Punkista mulla ei ole kuvaa, mutta tuossa on tämä isompi on hyttynen ja sitten jos on semmoinen ihan pieni musta, se menee ihon sisälle, niin mäkärä tai sitten mäkäräinen. Oletko Valentina tavannut sellaisen ihan pieniä, vaikea nähdä, pieniä mäkäräinen. Mustia? Joo, niitä voi olla paljon yhdessä ja sitten ne menevät ihoon ja tosi inhottavia, ne pistää myös. Joo, se ovat pieni, mutta se on tosi, tosi huono. Kyllä, ikäviä, pieni. Ikäviä eläimiä. Joo. Näitä on tosi paljon, ainakin nyt tänä kesänä on ekstra paljon, on varmasti kansallispuistoissa ja kun me olimme Lapissa, siellä oli super paljon. Ja nyt jos sä menet, tässä on yksi tyttö, hänellä on shortsit ja lyhyet vaatteet, niin onko hyvät vaatteet metsässä? Valentina, sä voit jatkaa tätä. Mun mielestä se vaatteet ei sopi kansalaispuistossa kävelemään, koska se on varollinen.
se on no ei sopii, voi sanoa. Joo. Niin ja se ei suojaa esimerkiksi. Joo, vatsa alos, se on mennä uimaan. Joo, ei sitten mennä. Voi mennä uimaan, niin. Ja siellä varmasti voi olla paikkoja, missä voi mennä uimaan ja vähän aikaa, mutta sitten tulee miljoona hyttystä ja et ole, sulla ei ole suojaa, niin se ei ole ehkä hyvä idea. Eli varusteet on tärkeät. Millaiset housut, millaiset kengät? Onko joku ekstra varuste vielä, mikä olisi hyvä? Se on pitkä lahja. Joo. Täytyy pitkälahjat ja takki on pitkä hihat. Joo. Ja päässä on lakki vai mitä en tiedä, mitä haluat, hattu. Voi olla semmoinen hyttysverkko myöskin. Mulla on tuolla ulkona on, mutta en nyt käy hakemassa sitä tähän. Mutta sellainen verkko voi laittaa kasvojen eteen, joka suojaa hyttysiltä. Joo, tämä on aika tärkeä ja tämä on sellainen, mitä monet turistit eivät ajattele. Eli on ihan hyvä idea laittaa pitkät housut ja pitkähihainen pusero tai takki ja ehkä joku suojahyttysiä varten, niin sitten on hyvä varustelu siellä metsässä. Joo, no tässä lopuksi nämä on vielä tällaisia, mitä tuolta luontoon.fi-sivuilta, niin täällä on näitä ohjeita, näistä me puhuttiinkin, eli lemmikit pitää olla kiinni. Ja jos siellä lemmikeillä on lapsia, niin ei saa mennä lähelle, vaan täytyy antaa niiden olla ihan rauhassa. Ja täytyy myös, ei saa ottaa mitään kukkia, ei saa ottaa kasveja, jos on kansallispuisto. Ja ei saa myös ottaa sieniä kansallispuistosta. No, eli se on normaalit jokamiehen oikeudet. Saa ottaa metsässä normaalisti, mutta kansallispuistossa ei. Ja jos sulla on dronni, sä haluat ottaa kuvia, niin täytyy tarkistaa, saako tässä paikassa ottaa kuvia dronnilla. Ja sitten aina on hyvä mennä sellaista polkua pitkin, jossa on merkki ja täytyy kunnioittaa toisia ihmisiä, ei saa häiritä ketään. Ja sitten tuossa on, Valentina, sä sanoit, että siellä on sellainen kirja, niin tuossa on, me olemme siellä Punahiekka luonnonpuistossa, niin siellä oli tällainen autiomökki ja kirja, johon sitten, mitäs tähän kirjoitetaan, tähän kirjaan? Me kirjoitetaan, että kiitos, että teillä on, kaikki on siisti ja se suojataan kaikki luonto ja meillä oli tosi mukavaa olla tässä. Joo. Ja. Meillä oli tosi mukava retki ja sitten voi laittaa ehkä terveisin. Joo, esimerkiksi näin. Joo. Ja kiitos, että se on. Kiitos, että teidän kansalaispuisto on kunnossa. Joo. Kyllä, ja sitten myös jos jotakin tiskataan tai muuta, niin suoraan siellä järvessä ei saa tiskata, että siellä on aika tarkat säännöt, että mitä siellä saa tehdä, ja sitten vielä on tämä tuli,
mitä, missä saa käyttää, niin retki, sellainen retkikeitin on hyvä, he suosittelevat sitä, ja tuli nuotio ei saa laittaa ihan joka paikkaan. Siellä täytyy olla varovainen. Ja roskia ei saa jättää. Eli viimeiset uudet kansallispuistot on sellaisia, että siellä myös mietitään sitä, että jos on vanha ihminen tai vammainen ihminen, niin sitten siellä on mahdollista kävellä. Eli he yrittävät tehdä sellaisia paikkoja, missä voi kaikki ihmiset kulkea. Normaalisti siellä saa liikkua ihan vapaasti, jos omat muskelit on käytössä. Ja sitten tietyt, jos haluat nukkua tai tehdä jotakin muuta, esimerkiksi kalastaa, niin sitten kannattaa katsoa säännöt. Mutta tulisiko nyt jotakin kysymyksiä vielä tai haluatko kommentoida? Niin, hei, yksi kysymys vielä, koska on kansallispuisto ja sitten on tällainen niin kuin luonnonpuisto, niin tiedättekö, mikä ero on kansallispuistolla ja luonnonpuistolla? Se on tavallisesti puisto, ei kansallispuisto. Luonnon siellä voi siistiä, jos puut on kadottanut, sitten se on voi ottaa pois, mutta kansallispuisto ei ota pois vai pois polkusta. Siellä joo, ei siisti välisesti metsää. Joo, toi niinku kansallispuistot, ne on tarkoitettu siihen, että kaikki ihmiset voi niihin mennä, mutta sitten on semmoisia tiettyjä luonnonpuistoja, jotka ei ole auki ihmisille, eli siellä sitten niinku tiedemiehet tekevät siellä tutkimusta, niin mm-hmm. Mutta ne on sellaisia, mitkä ei normaalisti, siellä ei ole tervetuloa tänne, vaan ne on sellaisia suljettuja paikkoja enemmän. Mutta sitten on ihan normaaleja semmoisia luonnonpuistoja, jotka on niin kuin kaikille ihmisille auki, mutta jos katsot jonkun sellaisen tutkimuspuiston, luonnonpuiston, niin normaalisti niihin ei ole auki kaikille. Joo, kyllä. Joo. Toivottavasti tuli uutta tietoa ja hei, oikein joo, ihanaa kesäviikkoa teille. Samoin, kiitos. Kiitos. Samoin teille, nähdään. Kiitos, nähdään. Näemmin. Moi moi, nähdään. Moi moi.